Maakuntamiesten kohtaaminen. No niin, MC Solonen, maakunta on meikä perhe. Tosiaan mä tulin Kokkolasta tähän nyt terve. Tanssivat sudet, ne kohtelee tosi hyvin meikää, koska mä saan ilmaisia lipiksi sekä tervaleipää. Ei mitään, MC Solonen on täällä 24/7 floatilla päällä. Jepä jee, jepä jee. No niin, hello everyone, seuraajat. Katsotaan sitten mitä susitoimistolla on tapahtunut. Kyllä Amerikassa. No niin, lähde.